Onneksi vittu mun base on niin piilos. Kukaan ei löydä tätä ikinä. En mä just... Ei ne hunttajatkaan löydä mua ikinä. Tarvittiinkohan mä jotain? Vois ottaa niitä pearaleja kyllä. No. Kyllä on luottu tuonne. Tän kyllä mä otan myös. Olin rauhassa beississä käärämässä ja grindaamassa kamaa. Ja mietin mitä tehdä seuraavaksi. Kunnes Invisi-pelaaja tuli mun baseen. Ja en tiennyt kuka hän on. Miksi toi pottas? Venää. Miten tää ei löytys mun basein? Ei kuka sä oot? Ahaa. Okei, tää ei osaa pelaa. Älä riko mun base. Ai tänne joku palkittu murha ja muku. Tää ei täyteen tuo. Katsokaa tää. Niin. Ei tän pidä pulluttaa näin nopea. Kenet on palkannut leikit? Onks nää mysteeripelaajat palkannut jonkun nopon mua tappamaan? Kai nää tajuu, että mulla on masse. Kuka sä äijä oot? Eiku Risto? Mut palkattiin tappamaan. Tuli aika liikas. Kuka no name säkin oot? Äijä on palkattu tappaa, mut paljon sä saat musta vai? Paljon rahaa. Niin paljon, onks se? Paljon.
Enemmän mitä sä oot koskaan nähnyt. Äijä. Tiedätkö mitä? Tämä on Jump Boost. Aina kun käytät sitä pääset 4 blokkia ylemmäs mitä normisti hyppäämällä. Katsopa mitä tapahtuu. Joo, ehkä me mennään kohta ulos, ei kun niin se blokkasit ton paikan. Juu. Onko sulkima se? No ei näköjään. Hehe. Onko mykkäkoulu vai nyt? Sä et saa mua. Ja mä en saa sua. Kuka sä luulet olevasi? Sä et oo mikään wannabe immortala. Tää on mun servu. Sä tajut, mä oon väärä ihminen sulle. Sä et tuu pärjää mulle. Mikä vittu materi? Ai, tää on vähän noloa, että kuolen tällaisen. Ai mun kyllä pitää... Ai miksi mun vintit on? No niin, mitkä on sun viimeiset sanat? Mitä sä selität? Mitkä on sun viimeiset sanat? Ai kai sä tajut, että sä oot se kuukattu tässä. Mulla on mase, sulla ei. Ai. Sä oot niin nauti. Ei anna mäkin vähän luuttaa. Et sä kyllä luuttaa mitään. Ei, mitä mä... Ehkä sä taidatkin olla hyvä, mutta et riittävän hyvä pärjäkseen mulle. Juu, hei, mun pitää vielä mennä luuttaa, tiiäks? Okei.
Kun oltiin vihdoinkin faitattu Ai, puhu tunti, vähän niin enemmän. vihdoin tämä tapahtui. Okei, no. Ei se siinä äijät. Tällainen muksi tulee mun beisi. Sitten jää. Kuka tää ensin? Kun olin tappanut tämän mysteerisen palkkamurhaajan, niin aloin sivuamaan beissiä ja lähtemään pois. Mun pitää varmaan aika nopea lähteä pois, kun tää on tosiaan niinku sorvi. No, mä nyt otan kaikki hyvät kierit ja lähden pois. Täällä jossain pitää olla. Täällä on mun tässä. Otan nää kamat, että voi tunnisteta. Nää voi laittaa. Mä lähden nyt täältä mun beisissä, kun tää ei ole enää turvallinen. Tuun hakea joskus myöhemmin täältä mun loput kamat. Nähdään beis. Mä lopetan kyllä tältä päivältä tän sormen. Terve, on sun kaveri.